Kanavan yhteistyössä Autodoc. Autodoc on laajan varausvalikoiman omaava nettikauppa autojen osiin. Ja Autodoc on antanut meille tämmöisen hyvän chanssin, eli 17% alennusta kaikista tuotteista, paitsi tarjouksessa olevista. Eli täältä aika lailla jokaiseen autoon löytyy aika lailla jokainen osa. Katsotaan mun fokukseen tästä nopeeta. F2 Sedan, 1.6, sieltä. Mä haluan vaikka puskurin nytte. Niin täältä korin osat, puskuri. Ja täältä niitä sitten löytyy. Ja kun menette tuolta descriptionin kautta linkistä, niin teillä on 17% alennukset kaikista tuotteista, paitsi tarjouksessa olevista tuotteista. Eli te säästätte todella paljon rahaa. Nyt kannattaa käyttää tämä tilaisuus hyväksi ja tilata siihen sun rutkuus niitä osia. Kiitos. No niin, yksi vahti täällä taas huomenta vaan täältä traktorin hytistä, kasen hytistä. Nimittäin mä en jaksanut aloittaa kotona nyt tätä hommaa ideitä. Mä ajattelin täällä traktorissa aloittaa. Tosiaan, ajattelin vähän kuvata tänään, kun mä en teille kuvannut ollenkaan, kun tuossa on karhea ja perästä. Ja tuo on muutenkin tuolla tuosta valmiista ja mitään videota, kun tuo on tosiaan lainaraktorina täällä hetken aikaa, kun viatti on huollossa, niin siinä on karhea ja peräs, niin näytän teille tänään, että miten sillä oikein touhataan. Ja tosiaan joo, ensin käännetään tällä kasella ja käännetään kasella ja sitten sen jälkeen ruvetaan karheemaan tuolla. No niin, täällä sitten käännellään pohon. En vähän tätä kuvata tässä. Ei tässä nyt mitään ihmeempiä. Mä oon melkein jo kääntynyt tuolla nuo sarat enää jäljellä. Mut sitten vähän janottamaan. Nyt mennään sitten täällä Kekmetillä ja tämmönen tosiaan tää karhooti. Tässä on nuo siivet käännettynä tieasentoon ja ei mitään. Me ajetaan tuonne tietä pitkin sitten tuonne pikkupuolelle ja mä sitten näytän siellä, kun nuo toimii. Joo, tässä sitä mennään vaan. Siellä ollaan perässä hienosti. On tosiaan tämmönen tää valmentti. Täällä on kyllä melua, kun tässä on ikkunat auki, kun tässä ei ole tietenkään ilmastointia. Että hyvä on romalla. Täältähän nyt näyttää ja tästä nyt sitten nämä siivekkeet alas. Oi! Ja tämä ei. Oi! Sitten mennään katsomaan sisälle, minkälaista touhut siellä on. Ja tästä sitten poon tuolta täältä kiinni ja mutta kun käännetään penkkiä, sitten tää varmaan rahoittaa vähän eteenpäin. Joo. Täältä vaan. Ai saa. Tässä meillä on nyt tämän päivän ohjaamo. Että eipä sen kummempia sitten.
Tässä on muuten tämmönen hieno kytkin, kun tosta napista painaa, niin... Tässä on helppo käyttää sitä tässä takaperiajossa. Joo. Mä sitten vähän näytän teille, kuinka tämä homma oikein tapahtuu. Tää on tosi kovaa tukkimaan traktori, kun kaikki pöly menee tuonne ja se menee tämmönen takaperin, niin sen takia pitää olla lehtipuoli ja puhallinlainen väliajoin. Ja ei muuta kuin tästä sitten karheen ja maahan ja katsotaan, että ottaa kaiken hyvin kyyttiin. Ei hypittää mitään. Ja tosiaan, mä en näytä sitten teille vieläkään ei tajua, mitä tässä tapahtuu, niin... No, nämä siivekkeet kerää näin sisälle päin sitä rapaa tuosta pinnalta. Puhdistaa sen aivan täysin, niin että ne kaikki irtorapa tulee tänne näin tuonne keskelle. Ja ne tekee semmosen yhden paksun viivan siihen, mikä kerätään sitten mekaanisella keräysvaunulla. Mä voin nyt tässä vaikka nopeaa pysähtyä ja näyttää. Elikkä tuommoista paksua viivaa sinne tuloa. Nyt on tämä puoli karhettu ja... Ai vittu silmät tän... Oho. Tää on muuten likaista homma. Silmät ja nenä ja suu ja naama, kaikki tänne rapaa. No, tällaista tää. Nyt mennään tosiaan isolle puolelle karheamaan sitten. Vähän lisää vielä. Joo, tosiaan mä oon kotona ja valmettiin ja sinne puhalluspaikalle. Siellä on tota... Kytkimestä oli, se oli ollut uretaana, tätä oli lähtenyt se pois ja oli kytkin mennyt tätä rapaan, niin siinä kytkin luisti. Se jäi sinne hetkeksi aikaa huoltoon ja mä tulin kotiin ja käyn vähän syömässä, kun on pirullinen nälkä. Ja sitten pitää vielä käydä jatkamassa sitten, varmaan pääsyä kotiin ja lopullisesti, en tiedä pääsyä katsoa. Nyt on valmettia puhalleltu niin, että pitäisi toimia ja tästä sitten ruvetaan näiden peltojen näitä reunoja vielä tummaa, niin karhee maa. Näistä pelloista keskellä tuota kuiviketta vaaliaa, niin niitä ei vedetä, mutta nämä reunat tästä vedetään, niin tää karhoitetaan nämä pellot tästä ja sitten tuota kääntää vielä nuo tummat tuolta, mitkä käännettiin aamullakin. Ja sitten on päivä pulkas niin sanotusti. Mä en muuten kellon aikaa muistanut sanoa yhtään. Kello on nyt 3. Mä oon silloin 8 tullut töihin ja mä kävin toista tuntia sitten kotona. Ja nyt taas homma jatkuu niin sanotusti. Niin. Sykloni tyhjäksi. Oh niin. Ilman buzzeri täältä pois. Ai. Gonski päivä. Noin. Tuli vaan mieleen, että mä nyt, että puhallushomma on näyttänyt ollenkaan. Niin. Niin.
Aattelin sen nyt teille vilauttaa vähän nopeaa tästä. Joo, tossa tarkoitus lähtee viemään tuota karheajaa takaisin tuonne pikkupuolelle. Ja tota, kyllä. Sitten tullaan tänne kääntämään vielä. Joo, tosiaan nyt on toiseksi viimeistä sarkaa tossa kääntämässä. Ja rupeaa olemaan kyllä niin likainen ja tuskainen olo, että huppuu. On niin kuuma ja pitää vetää luukut auki, että täällä ei vaan kuole. Niin, naama ja kaikki nenä ja silmät on aivan täynnä turvetta. Saatte nähdä, mitä näyttää muutaman tunnin ilman ilmastointiaulun jätkä, niin se näyttää tältä. On muuten vähän meinaa tumman josta nelää. Mutta joo, mä tästä pian suuntaan kotia piironkin, niin sitten toutaan. Oi. No niin, nyt on suihkus käyty ja tästä sitten lähdetään pihalle. No niin, mitäs me nyt täällä pihalla sitten oikein tehdään, niin tässä vastaus. Nimittäin taas tuli kesä ja rupesin mini BMX-äilemähän ja vaikka on vielä... Niin, ramppi on vaan sen verran huonos hapes talven jäljiltä, että meidän pitää korjata sitä. Mä oon sitä jo eilen korjannut ja mulla ei eilen se korjaus kesken, kun piti lähteä eilen sitten töihin illalla. Niin. Tästä sitten mennään tonne jatkamaan sen korjaamista. Hauskaa tämä kamojen kuljettaminen minipehmeä. Mulla on tuossa valjaat, niin saa sitten, kun saadaan se kuntoon, niin kuvailla vähän mun treenailua. Mä en edelleenkään ole mikään mestari tässä hommassa, mutta mä harjoittelen kyllä parhaani mukaan. Vittu! Jeps. Tää on vaan niin... Oh, vanha pullokin oli täällä vielä. Huppista keikkaa. Niin, pistää vihaksi, kun ei voi ikinä kuunnella mitään musiikkia, kun kuvaa videoa. Pitäis kuunnella jotenkin NCS, jos haluaa kesken videota kuunnella musaidia. Tämäkään mikään kunnon oikein hyvän kuntoinen lautaa, mutta... No nimittäin aivan... Täältä oli tämä nurkka, oli aivan laho. Mennäs se koko saatanan tämä paalu mennäs kaatua. Tässä kuuluu sulla lankku, mutta niin kuin näette, niin se on vähän tällaista... Niin. Niin mä oon fui vittu, mä oon vasara. Ja nyt sitten tulee semmonen tilanne, että kun siellä on varmaan jotakin oman elämässä timpureita ja kaiken maailman rakennusinsinöörejä, niin ne suut voi tukkia tähän paikkaan. Että mulla ei ole mitään merkitystä, että miltä tää näyttää. Tai onko se oikein rakennettu, kuhan tää ei vaan lahoa alle. Että tän saisi olemaan edes niin, että täällä tässä pystyy edes ajaa. Tää vähän retkottaa tällä joka paikasta. Niin mun piti kyllä tuo korjata ensin, mutta no... Tää ei tosiaan mihinä paras kunnostaa mun ramppi, mutta...
vittu tää on huono. Tämähän oli tästä tosiaan aivan tämähän reikä ja tää oli aivan niin laho, että tää ei pystynyt seistä, mutta yritän saada niin, että tässä pystyisi seistä. Tuollainen paikka on auto, mutta tää on sen verran tämmöstä. Tää on sinänsä kiinnostavaa hommaa, mutta vittu kun tää on ärsyttävää, kun nää on niin lahoa, että se ei vaan tuu pois sieltä. Tätä varten olisi pitänyt olla vasara. Mutta saa paasata noita. Toimii niinku naulat nämä. Joo, ehkä mä nyt pistän videon poikki ja katsotaan, että tää on valmis. No niin, siinä olisi nyt valmis tuotos. Vankka ainakin on kuin mikä. Se on siitä nyt takaa vielä vahvistettu. Kyllä, tässä käy meidän vähän vetää tässä paipis ensin. Joo, nyt on temppuiltu. Kello on nyt varttia 9 ja varmaan en muuta tee kuin menen tästä koneelle ja siinä varmaan oleskelen editoin yhden videon ja ei kai siinä muuta.